Joo, sehän on tieltä torstai-iltaa maaseudun rauhasta. Äsken heräsin tuosta pikku päiväunilta. Päivä oli jo tuossa töissä ja ensi yönähän se jatkuu. Tätä on tuossa, sieltähän tuossa ripottelilla. Ja näkyy se sen näis kunnolla kamerassa, mutta päivästä lähti on tuossa lunta työntänyt ja ensi yönäpä tuossa jatkuu vihollista vastaan taistelu, että sitkeä on kaveri, ei voi muuta sanoa. Tässä nyt on oltu, no joka yö on ollut, paitsi viime yönä. Ja nyt olin päivän tuossa tuolla ainut yö, niin kuin, että ei ollut viime yö, että sitä lunta ei tullut, mutta kaikkina muina öinä on ollut lumeen kimpussa. Ja kyllä yötyö on, se ei ole ongelma, se on ihan hyvä. Kyllä se pikkusen tekee sen, tietenkin kun eihän ihmistä, ja sitä elimistöä on tarkoitettu, niin vähänhän se mennöö sillään sekaisin. Vähän on aina semmonen ihme hömeilöolo yötöiden jälkeen noin, mutta kyllä se siitä. Toivottavasti viikonloppuna nyt lauantaina pesisi pilikille, että en loppuisi nyt vittu viikonlopusta mä saa, että pesisi pilikkihommiin lauantaina, mutta se suottaa sattua silloin. Niin. Minä olen kyllä luppautunut, että on sanonut sillä, että viikonloppunakin tulen, jos tarve vaatii, että ei ole siitäkin, että siinä saa sitten viikolla vappaa päiviä, jos tarvii viikonloppuna olla hommissa, niin kyllä ne sitten tasoittuu siinä. Se on aina niin, tuo kun lähtee tuonne kolakansa heilumaan, niin sen koko yö sitä aikaa vastaan juoksemista, että se ei ole sitä, että sillä niin kuin rauhallisesti sen kolakansa työnnellään se yö, vaan siellä juosta, että ne pitää ensimmäiset kohteet olla kuuden aikaa valmiita ja puolilta vaikka lähettä, niin siinä saa sinne kuutteen asti niin ilman taakoja. Ihan ilman taakoja heilua, että siinä ei kerkiä. Jos sinä ruppaisi taakoja pitämään, niin ne jäisi tekemättä silloin. Katsotaanpa tässä vähän pilikkipäivitystä. Minä tähän pilikkiin nyt, niin tämmönen viimeisenä näytin tämä uusi. Minä tähän ostin tämmösen pystypilikin. Tuommoisen. Ja minä siihen piähän pistin tuon nyt. Ja minä siihen piähän pistin tapsi. Tuohon pistin tapsi ja tuonne pistin nyt perään tuo. Minusta se on ehkä parempi. Tuo on niin vitun kevyyt sitten yksinnä. Tämmösen teen, mutta minä sitten mietin sitä, että onko tämä vähän liian iso tähän. Mä ajattelin, että voisi tuohon niin sitten laittaa pian niin kuin tässäkin on, niin tämmösen. Tuommoisen pienempi. Se tuo voi ehkä olla liian iso. Mutta se selviää nyt koettamalla. Sitten minä ajattelin, kun minä niitä haakia, niin sitten kun niitä iskuu, kun minä ajattelin, että mulla on nyt tässä tämmöisiä isoja koukkuja. Joku siellä ehottikin, niin minä mietin just sitä itse sammoa, että tämmöisen ison koukun laittaisi. Ja tästä just samanlaista, mulla on tuossa tuomusta. Se samanlaista narua vähän kuin iskukoukussa, niin tuomusella tähän kiinni. Sitten tähän nyt se syöttikala. Ja sitten sitä voisi tehdä sillä, että piritte heti tämmösen, heti kun on kalassa sillä pilikillä, niin antaa siinä yhden katon ootella avannonsa, niin semmoisen vähän niinku ootto-ongelma, miskä sitä kututtaa, niin semmoisen laittaa johon niin siihen lähistölle kuin pilikkiin samalla, niin siinä voi jopa samalla suoha suurillaisten niin haakia kuin on pilikillekin. Ja sitten voi jättää niitä. Ja minusta nämä on vähän niin kuin tulisi halvemmaskin vaan, kun niitä saatana iskukoukkuja ostu, kun maksaa vittu 9 €. Kaksi maksaa 9 € aina niitä iskukoukkuja, niin pitää nuo iskukoukut mitä on ja niitä ja sitten koettelilla näillä. Tuossa ei kuitenkin 1,70 maksaa koukut, niin ja minä en tiedä nyt, että kolmihan, mutta kyllä se minusta tämmönenkin yksi. Isäukko on tainnut just tämmöisillä kanssa sanoa, että tämmöisen ison koukun, niin kyllä se kun se haaki tuon edessä on, niin kituksi, niin kyllä se siinä pysyy. Nyt ei ole tarvinnut ollenkaan, niin
koko viikkona ei ole nyt takko. En ole lämmittänyt ollenkaan, että tuossa mitä uunissa vaan ruokko on tehnyt, niin se on ainut oikeastaan saanno nyt. Saana se nyt tullut joka päivä käätyä, mutta kun katsoo tätä lämpömittarista, niin tuon verran. Tiellä on 23.8. Silloin lämmätin edellisen kerran just tuossa, onko se sunnuntaina. Silloin vielä kun on se pakkanen loppu. Pakkaset, silloin oli just vielä sitä 2.9, oli tää pakkasta, niin silloin on tullut takko se 3 pesällistä lämmitettyä, niin siitä asti on nuo lämmöt pysynyt. Ja nyt vielä kun laatu, kun se on tuossa nollassa melkein ollut, niin ei oo, nyt en ole ilmalämpöpumppua pitänyt vielä. Niin hyvin se on nuo lämmöt kyllä pitänyt, että ei oo tarvinnut lämmitellä. Sinne riehuttua tuossa pihaa puhtaasti jääntä. No koko ajanhan tuota tulloa. Se kun etupihan kerkis otto, niin saatana takapihalle oli jo tullut sentti pari lunta. Se on tuosta tiihruttamista, mutta kyllä sitä vaan koko ajan tulloa tuota lumen perkelettä. Ja se on tuommoista, kun vallovasti kastuu, se on tuommoista suvilunta, että sen välillä on semmoista V-sekootusta. Onko se vähän vettäkin johonkin väliin sataa? Siitä tulikin mieleen, että lehdessä oli jonkun aikaa sitten siitä, että ihmiset niin raivovat niin kuin lumityötekijöitä kohta. Niin kuin just jotta isoja aaramiehiä, jotka ajavat isoja kitteitä puhtas, niin mitähän noihin tuohonkin nyt sanoo sitten? Ja missähän saippua kuplassa tuommoiset ihmiset ellei, että aaramiehiä vettään uhattaa vettä turppa. Että mitä ne tuommoiset ihmiset niinku ajattelivat, että kuvittelivat, kun ne aamulla lähtee jammat, kun taikuri on ne lumeet sieltä tieltä hävittänyt ja että taikuri on kaappojen eestä ja tuolta niin lumeet hävittänyt ja hiekottanut ja näin, niin kyllä ne jotkut ihmiset, ne elää semmoisessa saippua kuplassa, että sitä ei vaan kuin ihmetellä. Itellä ainakin on. No ite on arvostanut aina lumityöntekijöitä ja nyt kun on näitä hommia tehnyt, niin se arvostus on noussut vaan enemmän, että mutta niin se vaan on. Jotkut ihmiset kun lukkoo vittu laputsiliimillä. Ihan laputsiliimillä saatana. Niin kuin mullekin tuossa taannoin tuli viesti, että luuletko sinä tekeväsi töitä? Minä en luule, vaan minä tiedän. Ja minä tiedän myös sen, että minä lähden tänäänkin yönä niitä tekemään, että semmoista. Mutta ei, siinä mitään Ruvetaan tässä lopettelemaan ja pitää ruveta tuossa leppäilemään. Kettu nyt enempää hangata näitä pihoja, kun sen tietää, että se nyt yöaikana kuitenkin sattaa lisää. Niin se on huomenna sama urakka ees. Mutta onpahan nyt isommat otettu. Kesällä sitten hingottaan tuolla. Tuolla vehkellä hingottaa sitten kesällä 1,5 hehtaarin tonttia. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.